Tänään se vihdoin alkaa My Teamin Season 5, eli käytännössä Season V nyt, millä ollaan tässä sarjassa menty nimellä. Ja tänään meillä on tosiaan luvassa kauden ensimmäinen kilpailu Bahrainissa. Ja eipä tässä oikeastaan muuta, että ennen kuin mennään sinne, niin nyt tulee taas spoilerit, että jos et ole vielä viime jakso käynyt kattoon, niin käykää kattoon mun eilen julkaistu pre-season jakso, koska siellä näette tallipaikat ja nää. Me tullaan käymään ne toki tässä vielä kertauksena, mutta tältä näyttää tällä hetkellä R&D-lista. Red Bull tällä hetkellä ei ylivoimainen, mutta pienellä johdolla tuolla kärjessä. Suurimmat tippujat oli Ferrari ja Aston Martin, kuten nähdään. Valitettavasti ei tullut semmoisia suurempia muutoksia, mihin mä olin kyllä vähän pettynyt, mutta sillä nyt ei mahan mitään. Ja sitten täällä vielä, niin Carlos Sainz tosiaan meidän tallikaveri, ja tallipaikoissa niin suurimmat muutokset. Piastri on korvattu Jack Doohanilla, Bottas on mennyt Ferrarille, Sainzin tilalle, Hamilton on lopettamassa uransa, ja Albon sitten, anteeksi, Yuki Tsunoda palaa takas sitten Red Bullille, joten tämmösiä pieniä muutoksia, mutta eiköhän mennä kohti Bahrainin aika-ajoja. Itse en osaa oikein kunnolla sanoa, että mitkä olisi hyvät siivet tänne Bahrainiin, että mulla nyt vedin vapaat erotukset 2522 ja tuntui tosi vaikealta, niin mä vielä vähän ehkä nostan tossa, koska että no, ei nyt tapahtuisi ehkä mahdollisesti samoja asioita, mitä tossa aikaisemmin, ja nyt sit kelataan vielä vähän aikaa eteenpäin, ja en halua katsoa tuloksia, mä haluan katsoa sitten yllätyksenä vasta, kun Q1 on loppunut, että miltä näyttää sijoitukset. Tuntuu hyvältä palata takaisin näin 3 kuukauden jälkeen, niin ratskareisingin väreihin, että niin kuin ei ole ns. Mitään ylimääräistä sponsoria siinä pilaamassa meidän Ratska Racingin omia värejä, niin kyllä toi näyttää hyvältä. Ja nyt sitten katsomaan, minkälainen on meidän ensimmäinen kierros tällä kaudella Bahrainissa. Heti ainakin nähdään, niin tuolla aika moni jono tuolla keskisektorilla tällä hetkellä, mutta Ai. Se on tää ykkösmutka, mikä voi pilata paljon, mutta mä saan joudutettu oikeasti tällä kertaa ihan hyvää aikaan. En ihan Apexia saa, mutta ihan ok-linjassa silti oli. Nyt vaan, että miten tää muu kierros onnistuu, ja nyt oikeasti tämä ensimmäinen kilpailu, totta kai mikään ei ratkea heti ekassa kilpailussa, mutta se, että jos meillä saadaan täällä jo hyvä sijoitus, niin mulla on isot odotukset tähän kauteen, mutta ensimmäinen sektori meillä on 30 Albonia nopeampia. Mä luulisin, että se saisi olla korkeampikin, mutta näillä nyt on mentävä tähän alkuun. Kunhan nyt vaan saadaan nämä Apexit suht hyvin, niin se on ihan iso bonus, koska aika paljon meillä on tapahtunut sitä, että mennään Apexista tosi kaukaa ja sen jälkeen siitä menetetään paljon aikaa. Kuten tässäkin esimerkiksi, olisi voinut niin paljon tiukemmin vetää tuon mutka, mutta ei haittaa. Sekunnin parannus Albonin, nyt alkaa näyttää hyvältä, mutta vaikka nyt taas sitten, että vaikka aikat menis hyvin, niin ei voi luvata, että kilpailu menee, koska se suora vauhti, se on niinku se ihan isoin ongelma aina ollut Bahrainissa. Niin sitä nyt pitää ehkä eniten tässä jännittää, mutta viimeinen mutka meiltä onnistuu ihan mukavasti, ja meidän ensimmäinen kierros on 27.2, ja se on ihan hyvä kierros silleen, mulle Bahrainissa. Toki sija 11 vasta tässä, niin saa kyllä vähän parantaa. No mut ei se silti huono ole. Tai miettii sillä, että kyllä meillä muutama Apexia ei tosta välistä ottamatta. Niin jos me oltais saatu ne, niin mä veikkasin, että me oltais oltu ehkä tossa 7-6 kohdalla jopa. Mut et vaan 20 Sainzin ero, niin tää on ihan hyvä. Mä pidän tätä ihan hyvänä tällä hetkenä. Ja tippuina siellä on sitten just nimenomaan viime kaudella, mistä puhuttiin vähän Aston Martinin, mitkä näytti hyvältä loppukaudestakin, niin ne tippuu, Williamsit, Alfa Taurit ja Jack Doohan ja Max Verstappen molemmat on jatkossa, joten se on heille hieno juttu. Kierros numero 2. Listassa nähdään ainakin Hogeria vastaan vertailut ja siellä on Bottas esimerkiksi Ferrarilla tippumassa, niin hänelle ei kyllä kauhean iso juttu olisi se ainakaan, mutta Ferrarihan on tällä hetkellä aika heikko verrattuna, mitä vaikka viime kaudella, niin välttämättä heti alkukaudesta niin ei pidä odottaa Ferrarilta vaikka esimerkiksi kilpailuvoittoja. Se on nyt ihan karu fakta vaan, että niinku ne menetti tosi paljon R&D-pisteitä tuossa tauolla, niin se on heille iso menetys, mutta minkälainen on meidän Q2 aika, ainakin tossa osuin liikaa tuohon sisäkanttariin, niin se varmasti vie meitä lisää aikaa, mutta yritän tää muu kierros saada onnistumaan sittenhan suhtkot hyvin. Nyt sit katsomaan, ollaanko miinuksen puolella. Toivottavasti kyllä. 58 000 osa. Nyt menee tiukoille. Nyt pitäisi saada oikeasti viimeinen mutka onnistumaan täydellisesti, että me voitaisiin jatkoon päästä. Musta tuntuu, että nimittäin tällä hetkellä ne erot välttämättä voi olla siinä Haasin ja Kärjen osalta niin isot, vaan että nyt sitten katsomaan, että riittääkö tosiaan 28 ja 9. Riittääkö se jatkoon?
P7, okei, hyvä, päästään Q3, sehän olisi ollut, se olisi ollut iso floppi, jos ei oltaisi päästy kauden ekassa kilpailussa Q3, ja meidän kierros, niin se oli ihan ok, muutama virhe tapahtui jälleen kerran, ja no, nyt sitten tuli tää puolen sekunnin ero Science, että kyllä niin kuin, nyt olisi saanut vähän paremmin vetää ton kierroksen, mutta jatkossa ollaan kuitenkin, ja se on nyt tärkeä asia. Ei, vikassa mutkassa ei saatu Apexia, ja se varmasti vie meiltä aikaa. 26.5 oli ainakin tossa toi kierros, mitä Gasly näytti, mutta me päästään, okei, kolmanneksi. Hyvä juttu, erittäin hyvä juttu. Tästä on hyvä mennä katsomaan, kuinka meillä käy kauden ensimmäisessä kilpailussa. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Yuki Tsunoda lines up on pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have the Flying Finn, Norris, Sainz, Gasly, Ocon, Theo Pourchaire, Leclerc, Joe, Magnussen, Helga, Bottas, Russell, Verstappen, Doohan, Liam Lawson, Drugovic, Albon, Sargent, De Vries, and Lance Stroll brings the grid to a close. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. A new season then, a clean slate where anything could happen. Anthony Davidson is with me today as once again we get another year of Formula One underway. We're into those tense few minutes before the first race then. Everyone's a little bit nervous about reliability. They haven't been running in the hot, turbulent wake of other cars in practice. And they've not been pushing at 100% for long durations. Let's hope no one has to deal with any nasty surprises. Okei, Russell on ensimmäinen kuljettaja, joka ottaa lähtöruutun rangaistuksia noin 10 kappaletta. Ja tämä nostattaa Carlos Sainzin sijalle 5. Ja mikä tuossa oli, että tosiaan Carlos Sainz oli alun perin kuudentena, ja top kutonen oli kaikki kympän sisällä, joten tasainen aika oli ainakin äsken Bahrainissa, niin toivottavasti tämä merkitsee myös sitä, että koko loppukausi olisi todella tasasta, mutta mielenkiintoista on nähdä se, että meille laitetaan softeja siihen nähdä, että tosi kaikki muut top kympistä lähtee hardeilla. Tosi muuten niin kuin se, että top 10 ulkopuolelta tosi moni joo lähtee softeilla, mutta että meidät laitetaan top 10 softeille, niin on kyllä mielenkiintoinen strategia, että tosiaan soft mediumi on meidän suunnitelma tänään, mutta ja mennään sillä. Yritetään saada heti lähöstä kaikki sijoitukset ja lähdetään sitten karkuun, niin ehkä se on ihan hyvä strategia. Nyt vaan hyvä startti. Se on niin kuin kaiken A ja O ja se tapahtuu ainakin. Tsunoda ottaa todella heikon startin. Hamilton ottaa ihan ok, mutta me otetaan softien avulla sitten vähän enemmän tota karkuun lähdetään. Ja sieltä mennään sisäpuolelle hakemaan vielä toi tosta. Ja ruman näköinen kyllä syöksy meiltä, mutta saadaan ykkösijoitus. Ja Carlos Sainz ottaa myös hyvän startin. Meidän tallikaveri nousee sieltä 5 aina sijalle 3. Ja tää on erittäin hyvä juttu. Nyt vaan mun pitäisi toivoa, että tää meidän suora vauhti täällä Bahrainissa olisi vaan hyvä. Te olette laittanut mulle kommenttia, että laita niitä siipiä alas, mutta kun sit mennään jo niihin, että miten alas ne pitää oikeasti sitten laittaa, koska muistakaa, että siinäkin tulee se limitti, että sä voi nyt ihan loputtomia, että sä voi joka radalla vetää 0-0 ilman, että tulee jotain omia niin kun, juttuja siinä, mitkä tulee vastaan. Et mikä niissä on aina oikein, koska niin kun time trialissa käytetään, mitä mulla nämä suurin osa on tosiaan time trialista otetut, niin eihän mä voi niitä kaikkia ruveta laskemaan silleen ihan kauhean paljon kuitenkaan. Mutta avauskierros on lähtenyt meiltä ainakin hyvin käyntiin. Ollaan noustu kilpailun kärkeen, kuten pitääkin näillä renkailla, että nyt vaan pitäisi päästä karkuun, mutta toi imuapu Hamiltonilla mua vastaan on vaan liian hyvä. Hän pääsee helposti meidän lähelle ja ei ole mulla mitään saumaa pitää häntä takana oikeastaan, niin kattokaa nyt. Otettiin puolustava linja siitä, mutta Hamilton ihan siinä meidän rinnalla ja yrittää lähteä hakemaan ohitusta, mutta vielä sitä ei ainakaan tapahdu, vaan me saadaan hyvä ulostulo ja
nyt sitten jos Sainz pystyy, annetaan Sainzille imuapu mieluiten, niin pääsisi hänkin sitten Hamiltonin ohi. Ja näinkö käy, että ratskareisingit olisi siellä 1 ja 2 tällä hetkellä. Meillä menee tosi pitkäksi tämä mutka ja saadaan kuitenkin pidetty vielä tämä sijoitus tässä, mutta sitten meillä menee kyllä hyvin pitkälle tämä ja yritetään pelastaa auto. Meinaatti nimittäin lähteä aika pahastikin irti, mutta imuavun kautta myöhempi jarrutus leveälle linjalla ja päästään takaisin tuohon omalle sijoitukselle. Keltaista lippua heti tuolla takana. Siellä on Alfa Romeo, Alfa Tauri ottanut. Tuleeko punainen lippu? Edelleen siellä on Alfa Romeo pyörähtänyt. Ja punainen, keltainen lippu katoaa radalta, joten ensimmäisiä virheitä siellä ainakin on tapahtunut. Veikkaisin, että kyseessä saattaa olla Jack Doohan, meidän uusin kuljettaja tässä sarjassa. Aiko Jack Doohan meillä edes 2-2 kaderissa? Ei tainu ajaa. Nyt ainakin hyvä ulos tulee, ollaan saatu nimittäin se sekunnin ero. Mutta se on jännä, vaikka me käytetään ERS, niin silti vaan pääsee lähelle. Tai niinku kiinni ottaa, ei lähelle, mutta... Siis kattokaa nyt tätä. 70 on ero. Ei niinku... Ei mitään järkeä mun mielestä tossa. Nyt kuitenkin Carlos Sainz, jos pääsis nyt lähteä haastamaan Hamiltonia. Ja odotetaan hyvin aikaisin. Nyt siinä saa sisäpuolen kuitenkin tähän mutkaan Sainz. Vai saako sittenkään? Saa kyllä. Noni, kamppalkaa, kamppalkaa vaan. Eikö Sainz vieläkään päässyt? Oi, voi, voi, voi. Tässä ohituksia jo tapahtuu. Surullisinta on vaan se tosiaan, että mä en ole softeella päässyt karkoon, mikä nyt on niinku oikeasti tosi valitettava asia, mutta... AI on AI. Paha mietti kyllä kannattaa, että niinku McLarenihan on tällä hetkellä niinku R&D-listalla toiseksi paraksi talli. Mutta McLaren ei kyllä näy tässä lähistöllä kärkikamppailussa. Et jos nyt ekaa kisaa kattoo, niin se voi ihan hyvin olla niin, että tää kausi mennään sillä, että se on Mersu, Red Bull ja me, jotka taistellaan kilpailun voitosta ja tämmöisistä tapahtumista, mutta totta kai. Monta kilpailua, monta hyvin erilaista rataa, jotkut mulle vähän vahvempia, jotkut taas ei niinkään, niin odotan kyllä innolla nähdä, että minkälainen kausi tästä on tulossa. Katsotaan, jos Hamilton lähtee tässä haastamaan, niin annetaan hänen mennä. Otetaan me se DRS sitten, jos se kerta näin haluaa vetää tämän, mutta tehdään kuitenkin hieno switchback ennen sitä ja saadaan DRS näinkin, mutta kato niin, vaikka meillä on DRS, niin me ei päästä karkuun häntä vastaan. No, okei, päästämme. Nyt vaan sitten Sainz tekee sen, mitä me just halutaankin. Sainz pääsee myös Hamiltonin ohi ja näin se pitää mennäkin. Yes, go. Niin, kierroksella 10 vasta varikolle, eli on tässä vielä kuitenkin muutama kierros, mitä pitää käyttää. Mitä pitää käyttää hyväkseen näillä renkailla. Kiinnostaa kyllä nähdä, ottaako nekin sitten mediumit vai jopa softit. Ja että tuleeko nekin sitten about samoihin aikoihin kuin minä varikolle. Se on vaan taas se, että jos Sainz ei käy mua ennen varikolla, niin sit se varmaan kyllä menee ikävästi sen kilpailu vähän huonoon kohtaan. Ja nyt pahoittelen kaikille katsojille siellä, jos mua ei näy kunnolla. Nyt ne käy tuolla paistaa aurinko ulkona. Näköjään tosi hyvä keli siellä, joten tietää ainakin mitä kuvauksen jälkeen tulee tehtyä, mutta niinku... Ehkä se oli parempi sittenkin laittaa vaan ihan sälekkaihtimit kiinni, niin ei häikäse ihan liikaa. Mutta nyt lähtee Carlos Sainz sitten haastamaan meitä ja... Ei me nyt tätäkään haluta oikeastaan, kumpi saa DRS, tai Sainz saada sen. Me saadaan kuitenkin ERS. Kyllä, mut niin saa Hamilton ja Yuki Tsunodakin, ja on se Norriskin tossa ihan meitä lähellä, niin nyt saa kyllä nähdä, mitä tässä käy. Meillä menee nimittäin jarrutus erittäin huonosti tuossa tilanteessa, ja sit hyvällä ulostulolla vähän osutaan Sainzin takarenkaaseen, mutta DRS siitä, ja... Kovaa kamppailua nytten. Kovaa kamppailua muita kuljettajia vastaan. Vähän tulee osumaan siinä Hamiltonin kanssa ja näin, mutta mikä tässä on omalla tavalla pahinta, niin nytten Carlos Sainz pääsee karkuun meitä. Meillä nimittäin on nyt vähän ongelmia renkaiden kanssa näköjään ja ei, tää ei oo hyvä, tää ei oo hyvä. Ei päästä kuitenkaan ihan kaikkia meidän ohi. Siellä on nimittäin, siellä on haasitkin täällä mukana tällä hetkellä, joten
Okei, hieno nähdä, että nekin on tässä melkein kärkikamppailussa mukana. Vähän nyt kasvot, nyt on toi ero vähän liian suuri, että se on niinku, mikä me ollaan nähty, kyllä toistunut vähän liian usein Bahrainissa, että sit kun se ero kasvaa, niin sitten sitä ei kyllä enää kiinnikään saada. Se on vähän ikävä. Menee Norriskin ihan heittämällä ohi ja... Joudutetaan vaan hyvää aikaa, niin ehkä me pystytään vielä yrittämään uudestaan hänestä ohitusta. No ei pystytäkään, koska näköjään noin paljon ongelmia ulos tulossa. Jos vielä kuulee niitä, mennään tällä kierroksella varikolle. No eikä! Ei voi olla, että nyt... Sainzkin tulee varikolle. Ei. No toivottavasti meidän ero on nyt ihan vaan tarpeeksi suuri. Mä vähän pähän kyllä pelkään, että se ei oo. Kyllä me joudutaan vähän odottamaan, mutta... 9.1 silti on meidän varikkostoppi, mutta mikä pahinta, niin toinen haasteesta Theo Purcher pääsee meidän edellä, joten... Vähän oli kyllä huono. Oho. Theo Purcher ja Leclerkin väliin, niin hieman ikävä, mutta jospa tää nyt kuitenkin pystyttäis hoitamaan ihan tyylillähän loppuun asti, ja Leclerc on kyllä tosi lähellä meitä, eikä me niinku, mä oon kyllä vähän pettynyt tähän niinku, aina tähän Bahrainin hommiin, niinku ihan oikeesti. Ihan käsittämätöntä, miten niinku heikko täällä aina välillä on. Kuitenkin saadaan hyvä DRS tästä Purcheristä. Päästä sisäpuolelle. Jättäkö meille tilan? No ei jätä kunnolla, mutta... Ollaan kuitenkin mukana ja... Nyt tästä vielä DRS ja ERS, niin... Päästään mitä todennäköisemmin Purcherin ohi. Kyllä. Logan Sargeant on ensimmäinen keskeyttäjä tässä kilpailussa, ottaa tonne ykkösmutkaan keltaiset liput ja no, me ollaan menetetty Norriksesta se DRS. Ei mitään yllätyksiä siinä, vaan nyt sit vaan kaasupohjan ja yritetään kamppailla ihan loppuun asti, mutta musta vähän paha pelkästään, että kyllä toi Leclerc tulee ekana haastamaan meitä ennen kuin päästään kunnolla edes sit niinku... Näin me kyllä, musta tuntuu kyllä, että eteenpäin ei enää tässä kilpailussa taistella. Se on vähän karu fakta, mutta ehkä kun turva-autot, punainen lippu ehkä vielä saadaan, toivottavasti, en tiedä. Pääsee Leclerc haastamaan meitä, mutta annetaan ottaa tuosta toi, me saadaan kuitenkin DRS häntä vastaan ja no, ihan ei switchbackia saada aikaa, mutta kyllä se DRSkin, niin kyllä se kelpaa samalla, kun meillä on 5 kierrosta matkaa maali, joten nyt sitten vitos sija nyt tänään. Ajamalla on paras, mitä voidaan saada aikaan, mutta totta kai, jos siellä edessä joku keskeyttää, niin ei sekään meille mitään pahitteeksi pistä, mutta nyt oli kyllä meillä tosi huono tuo mutka, niin vaan pitää ottaa hyvin puolustava linja Leclerkia vastaan. Ja pientä uutisia myös, te saatte tämän videon sunnuntaina ulos, mutta nyt tuossa torstaina julkaistiin, että Leclerc tulee jatkamaan, tekee jatkosopimuksen Ferrarin kanssa. Eli nyt kun alun perin tämä 24-kausi olisi nykyisen edellisen sopimuksen mukaan loppunut kauteen 24, niin nyt on tehty jatkosopimus, mutta ei tiedetä yhtä, että kuinka monta vuotta. Tiedetään, että se on multi-year, se on monen vuoden sopimus, että se ei vaan ole yhden kauden ajan, mutta kukaan ei tiedä, mikä nyt se todellinen on, onko se 2-3 vuotta vai... paljon, mutta jälleen kerran keltaista lippua, ja se on tällä kertaa Haas ja Theo Purcher. Tuo on ikävä, kun miettii, minkälainen tulos tuosta olisi Haasille voinut tulla. Jopa P7, ellei parempia. Oi voi, nyt kyllä harmittaa Theo Purcherin puolesta. Tulisiko nyt mitään keltaista lippua? No keltainen lippu tulee totta kai, mutta ei näytä tulevan mitään turva-autoja ja näitä, niin se on valitettava asia. Oltaisiin sillä saatu edes porukkaa tuota kädestä pikkusen kiinni, niin sehän olisi ollut mukava. Sehän olisi ollut erittäin mukava, mutta nyt sitten Leclerc saa meistä DRS ja pääsekö sitten haastamaan meitä kunnolla? Ei oikein pääse edes, joten se on ihan mukava. Mukava tällä hetkellä. Meillä menee toi mutka pitkäksi ja sen mukaan sitten Magnussen on se, joka haastaa meitä.
Ei hyvä. Meidän takana nyt mitään semmonen jono, että yksikin virhe, niin me tullaan menettämään monta sijoitusta. Oi vitsi, kun hetken luulin, että päästään vielä ulkopuolelta haastamaan tossa tilanteessa, mutta ei ihan. Ei ihan, mutta ERS onneksi ollaan nyt saatu ihan sika paljon, ja nyt sitten vaan katsomaan, pystytäänkö ohittaa vielä Magnussen takas. Sehän riittää vaan, että me ollaan niinku ykkösmutka ohitettu, mutta samaan aikaan kun katsotaan karttaa, niin siellä Yuki Tsunoda on ohittamassa Carlos Sainzia, ja näin vikalla kierroksella, niin se ei ole hyvä. Toivottavasti Sainz pystyy vielä haastamaan. Me nimittäin osataan vähän Magnussenin perään, joka totta kai varoituksen antaa, mutta me saadaan DRS päästään siitä haastamaan ja osutaan jälleen kerran. Ja myös kärjessä niin Tsunoda on noussut kilpailun johtoon, ja tuo on kyllä ikävä sen kannalta, että nyt siellä sitten Carlos Sainz on kilpailun toisena ja me menetetään Magnussenillekin paikka, ja tää ei myöskään ole hyvä. Mehän tehdään iso ajovirhe tuossa ykkösmutka ulostulossa ja sen takia menetetään paljon aikaa Magnussenia vastaan. Meillä on teoreettisesti vielä kaksi ohituspaikkaa, mutta se meinaa vaan sitä, että nyt tää keskisektori pitää saada onnistumaan mahdollisimman hyvin. Viimeinen kierros on lähtenyt nimittäin käyntiin ja näyttää myös siltä oikeasti, että Ratska Racing ei tule saamaan kauden avauskilpailun voittoa, mikä on sääli. Sainz johti koko kilpailua oikeastaan. Ainut milloin se ei johtanut kilpailuun, niin oli vitsi avauskierros. Ja siitä se muutama kierros. Sitten hän pääsi meidän ohi ja varikkostopin aikana. No silloin, koska hän oli varikolla, niin ei totta kai johtanut, mutta kaikki muut oli käynyt, hän nousi kilpailun kärkeen takas, mutta Tsunoda kovalla suorituksella näyttää sen, että hän on tullut tänne taistelmaan nyt. Hän on tehnyt palun Red Bullille, hän haluaa näyttää Ratska Racingille, että minkä takia sovitte vaihtokaupan. Ja näin ollen Yuki Tsunoda voittaa kauden avauskilpailun. Sainz on toinen, Norris kolmas, Hamilton neljäs, Magnussen näyttää olevan viides ja McLarenillekin ihan hyvät pisteet siitä ja meille sitten sija kutonen, joten vähän ikävämpi tulos meille, mutta Saudi-Arabiassa sitten, siellä on kaikki ihan uutta ja kaikki aina ihan mahdollista, mutta en pistä pahitteeksi. Totta kai P3-sesta P6-neksi, niin kyllä se sen kautta vähän harmittaa, mutta Magnussen saa Driver of the Dayn ihan ansaitusti. Ja kilpailun lopullinen tulokset on tässä. Tosiaan Tsunoda ottaa kilpailun voiton. Carlos Sainz nopeimmalla kierroksella ottaa itselleen 19 pistettä. Top 5 me käytiin äsken oikeastaan läpi. Meidän takana sitten Leclerc, Gasly, Joe ja Russell. Bottas nousee yhden sijoituksen ja Magnus itse asiassa nousee 6 sijoitusta, joten oikeasti todella hyvä kilpailu häneltä. Ei siinä pakko antaa respektit. Ja mikä myös iso juttu, Jack Doohan voittaa Max Verstappenin kauden ensimmäisessä kilpailussa, joten aika paha. Theo Purser ja Logan Sargeant sitten ainoita keskeyttäjiä tässä kilpailussa. Standingit, no nämä on ihan samat, mitkä nyt muutenkin, mutta täällä sitten Red Bull johtaa, me ollaan toisena ja Mercedes McLaren siinä meidän takana, mutta jos tykkäsit kauden ensimmäistä kilpailusta, pistäkää videot tykkäystä, arvostaisi erittäin paljon. Seuraavan meillä on sitten luvassa tosiaan Saudi-Arabian GP. Kuinka siellä käy, me päästään sitten tiistaina näkemätön. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, mennään kyllä seuraavan videon parissa. Ratkainen 25. Heipä hei!